siis mun mielestä nyt koko maailman yksi suurimpia niin kun häpeän aiheita on tämä uiguurien keskitysleirit. Mm. Me puhutaan siitä, miten niin kun holokausti, siitä puhutaan, että never again, että sitä ei tule ikinä tapahtumaan. Mutta just nyt tällä hetkellä miljoonia uiguureja niin kun heitetään niihin keskitysleireihin, pakotetaan syömään sianlihaa, pakotetaan juomaan alkoholia, pakotetaan kääntymään toiseen uskontoon. Ja se tilanne on aivan älyttömän häpeällistä. Mm. Ja se on niin kun, Suomen kannalta häpeällistä on se, että täällä, on, niin kun, täällä pystytään niin kun, vakoilla niin kun, näitä ihmisiä. Ja mulla on uiguuriystäviä, jotka esimerkiksi, ne on kokenut sitä vakoilua, pakolaisvakoilua siten, että niille on tullut jotain outoja soittaja, jossa ollaan sanottu, että hei, saaks mä, missä sä asut tai muuta. Et joka, ja nehän ei, nämä uiguuriyhteisö täällä Suomessa, nehän ei, niillä ei ole mitään tietoa omista läheisistä, ja jos niillä on, niin ne ei missään nimessä voi soittaa sinne. Niin, koska se kaikki, trackataan. Joo, ja kaikki, niin kuin, kaikkea salakuunnellaan, erityisesti uiguurivähemmistöjen niin kuin, toimintaa. Ja se on asia, mikä tarvii mun mielestä just nyt aivan älyttömän paljon huomiota, ja tähän asiaan oikeasti pitää tehdä jotain. Mutta kun Kiina vaikuttaa niin moniin asioihin, että ihmiset ei ehkä niin kun... Se ei ole tarpeeksi tärkeä asia, kun joo, miettii, että mitä joutuu luopumaan joo, itse. Niin, et siinä on justiinsa, musta tuntuu, että niin kun näillä maailman mailla on justiinsa se ongelmana, että kun Kiinalla on niin iso rooli ja maailmanpolitiikassa ja se valta, mitä sillä on, että ei välttämättä uskalleta puhua niistä ihmisoikeusloukkauksista, mitä tehdään siellä. Mä uskon, että kun katsoo historiaa, niin näkee, miten niin kuin uudet imperiumit niin kuin nousee ja vanhat laskee tai niin edelleen. Et jatkuvastihan valta on semmoinen asia, mikä ei pysy yhdessä paikassa, että se pikkuhiljaa vähenee jostain paikassa ja nousee toisessa paikassa. Niin mä veikkaan, että me ollaan menossa sellaiseen aikakauteen, että Kiinassa tulee uusi niin kuin maailman hallitsija. Niin, uusi USA. Ja USA nyt, jos me katsotaan, niin ne jatkuvasti niiden, niin kuin, ne vaan menee rappiolle Trumpin myöten, tiedätkö? Ne ei pysty mitenkään pitämään niiden taloutta kasassa. Ja jatkuvasti niin kuin, Kiina on ostanut myös Suomestakin tosi paljon niin kuin metsää ja Kiina investoi maailmaan tosi paljon ja omistaa eri asioita. Ja tavallaan se, että täälläkin monet yritykset vie omia yrityksiään niin kuin justiinsa Kiinaan ja muualle. Niin kuin tuotantopuoli. Niin, nimenomaan. Ja mitä ollaan nähty, niin monissa näissä maailman niin kuin, yrityksistä, menestyvimmät yritykset, niin suurin osa niistä on uiguureja, jotka siellä työskentelee tosi huonoissa olosuhteissa. Ei. Ja siis se on orjatyövoimaa. Niin joo, ja aivan älyttömän käsittämätöntä, että it's freaking 2020. Okei, tämä 2020 oli niin paha. Niin. Mutta siis sä ymmärrät, mitä me tarkoitan. Niin kuin it's freaking 2020 ja vieläkin tällä tapahtuu. Tällä tapahtuu, yeah. Sitten Palestiinan oikeudet, se miten tavallaan huono tilanne niiden koko tämä koko Israel vs. Palestiina tappelu tai riita tai sota tavallaan, mistä puhutaan. Se on aivan älyttömän niin kuin, huolestuttavaa se, miten niin kuin, siitä kärsii nimenomaan ne tavalliset kansalaiset ja nuoret lapset. Ja nimenomaan just niissä ne kaikki tavalliset kansalaiset, jotka siitä kärsivät. Huomaatko, että monessa kärsii näissä niin kuin, kaikissa asioissa, niin kuin, mulle henkilökohtaisesti toi Burman Rohingyan tilanne on ollut sellainen, tiedätkö, mikä siitä ei puhuta ollenkaan. Ja siinäkin vaikuttaa Kiinan toi, mikä se olikaan, politiikka, koska noi Kiina vähän niin kuin sallii sen. Rohingat, ne asuu sellaisessa paikassa, missä on niin kuin paljon maakaasua. Niin sitten nämä Burman nämä buddhalaiset, niin ne haluaa ajaa ne pois sieltä, jotta ne saa ne alueet, missä on maakaasua. Ja sitten Kiina saa siitä niin kuin ison varoja osan. Ja muita. Joo, ja sitten kun Kiina ei sano mitään ja on niin kuin hyötyy siitä, niin sit se on tälleen. Mutta kaikissa näissä keisseissä, missä tapahtuu näin isosti vääryyttä, huomataan se, että siinä on sellainen valtio sen takana, jolla on tosi paljon rahaa ja valtaa.
Israel maailman niin kuin vahvimmista kansoista tai valtioista, mitä on Kiina ja sitten USA myös. Mutta jotkut sanoo, että se on osittain sen takia, että ne on niin kuin korkeassa asemassa, koska ne hallitsee muita. Mutta toi on tosi ikävää. Ja sitten myös ihmiset miettii sitä, että kuinka paljon mä oon, tiedätkö, mua vaan kiinnostaa minä ja mun perhe. Kuinka paljon mä haluan pistää itteni epämukavuusalueelle, vaan sen takia, että toiset sais olla vapaana. Tai silleen, toi on tietyllä tavalla itsekästä ajattelutapaa. Yeah. Varmasti on Kiinassa moni niin kuin, ihmisiä, kiinalaisia, jotka ei ole uiguureita ja haluaisi tehdä asialle jotain, mutta se on silleen, että kuuntele, mä haluan mennä itse tonne. Joo, nimenomaan. Niin. Että tavallaan niiden oma niin kuin, elämä on sitten riskeerattuna, jos ne puhuu niistä ongelmista. Ja kaikissa näissä niin kuin sodissa ja muissa niin kuin ongelmissa kärsii tavalliset ihmiset. Jep. Mikä niin kuin et tänään kiusataan noita, mutta joku päivä se tulee sun luo. Joo. Siis ymmärrätkö, tai siis sä ymmärrät sen, että tässä niin kuin puhutaan valtioiden kesken, valtion niin kuin päämiesten tai naisten kesken niin kuin näistä sopimuksista tai asioista, mutta siitä, niistä sanoista kärsii ne tavalliset kansalaiset, johon niin kun, joiden keskuuteen niin kun, muodostetaan sitä jakautumista. Ja se on niin kun, se ärsyttävin asia ja se, mikä koskettaa niin kun, erityisesti mua. Mm.